Antti Tauriainen, opiskelen journalismia Oulun ammattikorkeakoulussa, eli medianomiksi ja viestinnän tutkinto-ohjelmassa. Ja aloitin vuonna 2016. Opintojen ohessa olen tehnyt valo- ja videokuvauskeikkoja, copywriterin-hommia ja sitten kuvaavan toimittajan hommia. Ja sitten työskennellyt freelanceri-omaisesti, tai oikeastaan niin kuin ihan freelancerina muun muassa Kaleva Medialle ja muutamalle mainostoimistolle. No, mä en ole oikeasti ollut yrittäjä, vaan olen tehnyt niin sanotusti kevyt yrittäjänä. Mikä tarkoittaa sitä, että lähetän laskuja laskutuspalvelun kautta, joka sitten maksaa mulle palkan ja hoitaa työnantajan velvoitteet. Jos tekee satunnaisesti vähän keikkaa ja ei tarvitse isoja investointeja, niin silloin ehdottomasti kannattaa tuolla tavalla kyllä toimia. Kääntöpuolena se on se, että esimerkiksi jos hankkii laitteistoja, niin harvoin saa niitä mihinkään vähennyksiin tai muuta vastaavaa. Että jos on jotakin investointeja, mitä tekee, niin siihen niin sanottu yritystoimintaan liittyen, niin sitten kannattaisi olla kyllä jo yritys pystyssä. Olen enemmän perehtynyt tuohon tekijäoikeuksiin ja sitten sopimusasioihin ja hinnoitteluun erityisesti. Jonkun verran markkinointiinkin, vaikka olen hyvin huono mainostamaan omaa tekemistä. Olisiko ensimmäinen asiakas ollut Osako. Ja sieltä kysyttiin, että kävisinkö kuvaamassa Halloween-tapahtumaa ja siitä sitten lähti. Ja sitten lisää keikkoja on tullut, kun asiakkaat on suositellut muille. No, erityisesti freelancer-opintojakson olen ahotoinut. Eli kirjoittanut kirjallisen selvityksen siitä, että miten olen juurikin kohdannut siinä hommassa niin tekijäoikeusasioita, sopimusasioita, asiakashankintaa, asiakassuhteita. Ja sitten piti pohtia myös siinä, että erilaisia yrittämisen muotoja, että mitkä hyviä ja huonoja puolia siinä, esimerkiksi justiin kevyt yrittämisessä. Ainakin nopeuttanut hieman sitä, että kirjoitin tosissaan 7000 merkin selvityksen asiasta. Vaihtoehtoisesti olisin sitten istunut 3 opintopisteestä oppitunneilla ja tehnyt siihen liittyviä tehtäviä. Ensinnäkin tutkia tarkasti että mitä on tehnyt aikaisemmin joko harrastuksissa tai töissä ja sitten voisiko joku tämmöinen sopia johonkin opintojaksoon, mitä on tekemässä. Hyvin suurella todennäköisyydellä siellä ehkä saa jotakin ahotoitua tai ainakin osittain jotakin hyödynnettyä niissä opinnoissa.